Amerikan karsoissa sun kanssa Linda Lipponen ja sä oot Pinups Unitedilta. Miten sulla on mennyt tää näyttelyssä? Oikein ihanasti on itse asiassa mennyt. Ollaan eilen ja tänään oltu täällä tyttöjen kanssa ja upea näyttely, hienoja autoja, ihania ihmisiä. Itse asiassa on päässyt tosi paljon juttelemaan täällä ihmisten kanssa ja on ihana ollut, niin fiilis on tosi hyvä. Aivan mahtavaa. Siihen me pyritään näissä meidän tapahtumissa. Kerrotko vähän sitten enemmän, että kuka sä oot, mitä sä teet, mikä juttu? Totta kai. Eli mä oon Linda Lipponen ja mä oon ammattivalokuvaaja mun omassa yrityksessä Lifu, mutta olen myös Pinups Unitedin toinen perustajajäsen. Aivan. Mistä tää Pinup-juttu on sitten lähtenyt, saanut alkunsa? Se juonta on jo useamman vuoden kiinnostuin tyylistä ja siitä genrestä mun mielestä on niin upea jotenkin se. Miten se naiset saa olla naisia ja ilosta ja kaunista ja erinäköisiä, erikokoisia, eri-ikäisiä. Eikä niinku, se on enemmän vähän se fiilis ja se tyylilaji ja mekot ja ai että ne vaatteet. Se on ehkä, mä oon vähän semmonen vaatefriikki, niin mulle se on ehkä semmonen yksi juttu. Ne on aivan ihania. Täysin ei kannata kysyä, paljon kaapista löytyy. Tai monta kaappia löytyy. Löytyy useampia kyllä. Mutta sehän on siis pinup-kulttuuri ja vanhat autothan on kulkenut pitkään käsi kädessä. Tämä on niinku mun mielestä on ehdottomasti se tapahtuma, missä pitääkin olla pinup-tyttöjä. Todellakin. Sopii tähän kulttuurihommaan. Kyllä. Jos sä saisit valita minkä tahansa auton täältä, minkä sä haluaisit, Mikä olisi sun semmoinen? Nyt kysyt ihmiselle, jolla ei ole ajokortti. Itse asiassa on vaaleanpunainen Cadillac. Vaaleanpunainen tai mintuvihreä tai joku semmoinen. Cadillac se varmaan. Ja sit siihen toinen mekko. Tietenkin. Totta löytyy jo kaapista. Se on valmiina. Auto vaan puuttuu. Peisto. Totta kai. Juuri näin. Haluatko sä näyttää meille loppuun sun pinapposen kameralle? Aivan ihanaa. Hurmaavaa. Kiitos Linda. Tää oli pikainen, tää oli lyhyt ja ytimekäs. Kyllä. Ja seuraavaksi meillä on tuossa vajaan 10 minuutin päästä ohjelmassa tuossa päälavalla esiintyy Dance Club Comets. Siellä on rockitanssia meneillään. Ja sen jälkeen puolen tunnin päästä Monster Truck käynnistetään tuolla Seiskahallin perällä. Eli kannattaa mennä tsiigaan ja ottaa kuulosojaimet mukaan, koska siitä lähtee ääntä